Remo täällä ja tää olisi sitten Franchise Mode-sarjassa jakso 10, jossa hoidetaan kolmannen vuoden runkosarja loppuun. Ollaan tällä hetkellä tammikuun lopulla, 48 peliä kaudesta takana, eli vähän yli puolet. Ollaan loistavasti täällä oman divisioonan viimeisenä. Vancouverin kanssa painitaan ja noin muut neljä jengiä on jo oikeastaan paininut omia menojaan jo. Joukkue pitäisi olla niinku mukamas mestaritasoa, 95 hyökkäys, 92 puolustus, 91 maalivahtipeli, mutta ei ole kentällä siltä näyttänyt. 2-2-2-2-4 tällä hetkellä kausirekordi. Ja edellisen videon kommenteista kaivettuna mä nyt sitten luovutan siltä osalta, että kyllä nämä meidän punaiset eliittijätkät on tietyt niistä menetettyjä tapauksia ja niiden peluuttaminen yliaikaa on käytännössä vain ajan haaskausta. Joten tälle haetaan nyt ratkaisuja tässä videossa. Vähän niin kuin tuolla kommenteissa jo vähän aiottiin vinkkailla. Kuten esimerkiksi se, että hankkiudutaan tosta Morrisseista eroon. Mä en sillä tee enää mitään. Mieluummin sinne hankkii joku muun. Se on kyllä halpa. Se on kyllä pakko myöntää itse asiassa. Se on kyllä tolle kokonaisuudelle yllättävän halpa. Sidney Crosby nimesty All-Stars, Connor McDavid pelaamaan All-Stars, Benny Carson on sentää. Kai ne joku McDavid sinne menee, totta kai. Omistajan tavoitteet, ne on ihan mahottomia, vaikka voittais melkein kaikki pelit koko loppukaudesta, niin divisionen ykkössijo, kato, se on jopa tyytyväisyys noussut jostain syystä tuossa matkan varrella. En tiedä miksi. Mut sit nää arena ja palvelut täällä, niin mites, ei taida olla paljoakaan enää varaa mihinkään. Joo, nyt mietitään tää jengi uudestaan. Vaikka ketjuja. Ensinnäkin koitetaan se parhaat ketjut, mitä joku mietti jo aikaisemmin, niin joo, parhaat ketjut tältä erää. Koon on noussut 8-5 kokonaisuuteen. Missä välissä? Mitä? Häh? Ooo. Kattokaa mitkä puolustustätsit, härkö. Saat lefti, saat se sentteri mukamas jo. Tehänpäs tälleen näin. Lusits kolmosen, Bärtsi ykköseen, koska Bärtsillä nyt on ihan ok offensiiviset statsit. Lusits. Se on parempi puolustavassa ketjussa. Namesnikov on kokoonpano ulkopuolella. Pitäisikö siitä hankkiutua eroon kenties? Mitä Petaani tossa tekee? Sillä on niin hyvät aloitukset, no niin. Joo, ykkönen pysyy samana. Puljärvi on tossa noin, se on kakkosketjupelää. Se pysyy samana tossa noin, Bärtsi. Ja sitten täällä on Benetti, on no niin, tohon noin. Siinä on nyt kakkonen. Lusit kolmoseen. Täällä parhaat aloittajat on käsiän tohon noin, koska se on raitis. Browni on kolmosketjun karvaa ja hyökkääjä. Joo, se kannattaa olla tossa kolmosketjussa. Kolmen viimeisen, kolmos karvaus. Toi on niin nuori toi Kooni, että ei sitä. Se voi pitää nelosessa kuitenkin. Vaikka se on kolmosketjun karvaa ja hyökkääjä, niin tehdään nyt noin. Ja nyt meillä jää Namestnikov kokoonpanon ulkopuolelle. Se on hyvä pitää siellä varahyökkäjänä. Se on siitä voi, kattokaa, mitä sillä on sopimus. Tilanne. 1,81 vuosi jäljellä. Joo, joo, anti olla siinä vaan. Se voi päästä sitten vapaalle markkinoille, jos jaksaa sitten myöhemmin. Ja Alsner takas ykköspakkipari. Se oli mulla koko alkukauden kolmas. Se ei siinä ollut loppujen lopuksi mitään järkeä tässä näin nyt sitten. Klehpum on aika lailla täyteen kehittynyt. Se ihan ok. Olen tyytyväinen 88 kokonaisuus, että kehittyi tuolla iällä. Eliittimatala jätkä ees johonkin. 4,6 milliä palkkakattoa. Täällä olisi joku Vlasic vapaissa pelaissa. Juu. Juu, anti olla. Mennään sinne. Ehdota vaihtoa osastolle. Nämä vaihtoarvot tässä tiimissä on kyllä aika kummallisia. Liljegreni on tossa noin. Klefbom on kova ja Lusitsin kato, kun se on 30. Silloin 6 millin palkka. Sitä on vielä 5 vuotta jäljellä. Se on hyvä hyökkääjä, kyllä vain. Mutta jossain vaiheessa sit tulee vielä tän GM-modin aikana vanha. Ja sit kannattaa hankkiutua ero ennen kuin siitä tulee sellainen. Miten mä en usko tähän Hedbergin kehittymiseen?
Nää on ihan hyviä jätkiä. Kattokaa nyt tää Koonin vaihtoarvo. On se kova. Okei, Anaheim tarjoaa vaihtoehdoksi Larssonin. Näillä muilla on jo, no nää on kyllä liian kovia vaihtoarvoja, mä en noihin lähde. Tosin siinä olisi Vatanen, se olisi ihan ok. No en tiedä. Se on kyllä ehkä vuoden liian vanha mulle jo tässä kohtaa. Brandon Carlo olisi aika hyvä. Tosin paljon sen palkka nyt oli. 0,82. Sen voisi sainaa Ovelaan sopimukseen. Ristolainen on liian kova. McCabe, sillä on toi korkea. Sitä saa niinku millään edes treidaamalla. Carolina aika lailla sanoisin, että jyrää. Nää on ihan hyviä. Tossa on toi, no Murphy, se on aika lailla niinku ihan sama asia kuin Morris. Ei vielä enemmän offensiivisempi. 74 aggressiivisuus, joo. Hänifin. Ei se näytä kehittyvän kauheasti. Kattokaas. Nyt tässä GM-modessa. Sen vaihtoarvo on aika matala. Se on jo 22V. Se on silti yhä vaan 84 ennen. Toi on yllättävää, että se ei kehittynyt. Kolumbuksella menee huonosti. Ei kyllä oikeassa äänärissä. Se ei kyllä mene. Järkyttävät vaihtoarvot. 90 jätkiä täällä. Tossa olisi Nutivar. Se on RFA, mutta sitä ei saa pelaamaan, koska RFA:iden sainausaika meni jo. Tossa olisi Pokka, se on 86, sillä on kyllä vähän boostia ja se kyllä oikeasti on noin hyvä. Se on mun mielestä 80, no en tiedä. Pokka on ihan hyvä vaihtoehto. Sitten tossa on Zadorov, se on kyllä jo aika kallis jo. No, sillä on vuosi vaan jäljellä, mutta kuitenkin. Laitetaan listalle, mitäs nämä palkat. Honka on jo yllättävän kallis. En mä tohon lähe. Miten Brudinin vaihtoarvo on noin kova? Se on vaan 86. Toi pulokki, mutta silloin toi korkein, niin sitä ei taas niinku millään saa revittyä tuota Islandersista, vaikka mitä tekis. Shea, miten Sheilläkin on noin älytön vaihtoarvo taas? Puljotillakin on korkea. Sillä olisi ihan ok palkka. Ja ne halusi Teron, se on kyllä jännä. Pitää varmaan koittaa tuota Pouliottia. Sillä on huono toi asennekin, niin se saattaa olla oikeasti parempikin vielä kuin kasin. Tai en minä tiedä, miten nämä kokonaisuudet jotenkin määräytyy tässä, mutta nyt on 5 nimeä listalla. 5 nimeä jäi, eli Jakob Larsson, Brandon Carlo, Ville Pokka, Nikita Zadorov, Pulja. Mä pyhin tuon Zadorovia yli, tosiaan mua se kiinnosta kyllä ollenkaan. Mikä näistä on hyvä joukkue? No Anaheim on hyvä. Sieltä olisi tärkeitä kahmia oman divisionan sisältä joku parempi jätkä. Tänne näin. Sitten Carlo, no joo. En mä nyt tiedä. Chicago on hyvä jengi. Joo. Ja Puljotti on toisesta divisionasta. Koitetaan tätä Puljottia ensin, kun ne kerta haluu siitä eroon. Niin. Näyttää olevan selkeästi kovempi vaihtoarvo tuolla näin alustavasti. Kyllä mun on taas turvauduttava varausvuoroihin tässäkin treidissä. Kakkoskierroksen varaus. Noin. Mulla on noita draftilappusia tässä näin ensi vuodelle kyllä sen verran, että niitä voi läntätä tähän mukaan. Jotenka. Pitäis mennä. Näyttää, että menisi jopa liian helposti läpi. Mitä ihmettä? Kaukalossa nähdään. Kaukalossa nähdään. Kaikki menettää asennetta. Morris ei oli niin kova jätkä. Nyt on aika kova top kutonen. Lähti se Morrisee 83 paikalta, niin tämähän vaikuttaa lupaavalta. Ja se on tosi halpa jätkäkin vielä. Yllättävää kyllä. Puljotti noin. Pistetään nyt parhaat ketjut ja mennään juttelemaan vähän näille jätkille tämän treidin jälkeen. Treidin jälkeiset tunnelmat täältä näin. Parhailla ketjuilla joukkue on 95-92, ei se mihinkään muuttunut siitä nähtävästi. Pukukopin kemia laski jollain 5, mikä oli ihan kauheeta, koska Morrissey oli se jätkä täällä. Vaikea pala. Hei, nyt ollaan oikeesti, hei, me ollaan nyt parempi. Älä jaksa. Tämä kauppa tuntuu hyvältä, teimme varsin älä tuota minun pettymystä. Miksei? Joten pakisto tommoseksi. Siis Larsson nelos, ei ku kolmoseen nyt tällaista toistaiseksi. Ylivoima. Sano, että täällä on Puljotti tohon noin. No niin, tossa kokonaisuudessaan. Kyllä te näette ne muutokset. Pistimme McDavidin joka paikkaan. Se pitää olla siellä.
Ai niin joo, sit nää hyökkäyskentelyt vielä. Mä muistan nää ulkoa. No niin, ja sitten showtime. Tän jälkeen kaikki on valmista simulointiin. Mennään viimeiseen vaihtopäivään saakka. Ensimmäinen tammikuuta. Koko ajan aika huono. Hylkää. No niin, kooni kokoonpanoon. Eka 4-1 voitto Vancouverista. Ja sinne meni. 3 viikkoa enemmänkin sivussa. Mutta tätä varten meillä on daily. No niin, uudella tiimillä 2 pelin voitto putki alla. 3. Lähdetään kykyen etsiä maailmalle. 1-1-1. Eipä näillä väliä. Nyt pitää olla hiljaa. Otetaan jo rauhallisesti tää helmikuu tässä. Pukomin gemi on noussut siitä 80. Nyt te, aha, okei. Varmaankin tää meidän 68 Peugeot. Tehdään näin. Jatketaan 4 pelin voitto. Kaikki pelit voitettu tähän mennessä Puliotin kanssa. Kaikki pelit yhä. 5 peliä. No se oli lyhyt loukkaantuminen. Jatkuuko? Karl Alsner, pitkä loukkaantuminen. Tämä tietää Namestnikoville hommia. Ei nyt voi mitään. Nyt pitää vetää viikko Namestnikov pakistossa. Eka tappio siitä San Joselle saman tien. Mut silti taisteluvoitto. Ja Reinhardt takasi. Vaan 1 tappio. On kyllä joukkue ollut lennossa nyt tässä helmikuun aikana toistaiseksi. Ja lentokeli jatkuu myös Anaheimia vastaan. Kälkäristä voitto jatkoajalla. Ai että. Kyllä alkoi pelittää. 5-1 voitto Dallasista. 6-3 Nashvillestä. Mitä täällä tapahtuu? No siinä tuli turpi oikein huolella Floridalta. Jos nyt tee ja voittoputki tai no siis tämmönen voittojen sarja jatkuu. Slepyshev. Se on varmaan somppi kehiin ja vaihdetaan nää tästä päittäin. Ja nonni, oli kyllä aikamoinen, ei tarvi mitään vaihtaa. Kaikki treidit tehtiin sen Puljotin kanssa kyllä. 2 tappiota Floridalle ja 1 San Joselle. Ja siinä taisi ollakin koko helmikuu, kattokaa nyt tätä näin. 16 matsi, mennään sitten nyt tuosta ton 16 matsin yli toiseen päivään. No siitä tuli tappio, oli 16 matsia, joista 4 tappiota. 12 voittoa. Se on mun mielestä aika hyviä. Saman tien ollaan pompattu varmaan divisioonarankingeissa ja johonkin tuossa helmikuun aikana. Aika hyvin meni, ette jopa sanois. Katsotaas. No joo, Calgary romahti kyllä ihan totaalisesti tuossa helmikuussa. Ne ei tainnut saada niinku yhtään pistettä koko helmikuulta, mutta nyt ollaan kiinni jo villikorttipaikassa, koska tämä division on niin kova. Ja 96 hyökkäys on jo, se on kyllä aika älytöntä. Vielä on pelejä jäljellä. Ja katsotaan tästä nyt sitten helmikuun jälkeen tilastokeskus. Täältä löytyy McDavid 49.63 pelissä on ihan ok. Tuossa on Puljärvi, Satin Puljotti. Silloin toi plus minus noin kova sen takia, koska no, Pittsburgh on aika hyvä joukkue. Okei, katsotaan sitten koko liiga. Onko täällä yhä taas Benni vieläkin? Ei, Crosby noussut 73. Hintz on AHL:ssä oman pörssin johtaja yhä. Eipä mulla sen enempää miettimistä tuolla. 36-85 vastaan toi kattokaton. Siis tää divisiona. Aika kivat pisteerot tuolla, etten jopa sanois. Tää kun katsotaan, niin siellä alkaa varoituksen sanoja olemaan ilmassa jo vähän joka paikassa. Kohta se fanityytyväisyys alkaa tosta 94:sta laskemaan varmaankin. Mut
toistaiseksi ihan hyvin täällä. Katsotaan vielä noin hinnat. Asetetaan niitä vähän. Ei fanipalautetta. Trendi mennyt alaspäin, mutta ei sillä ole väliä, koska ei ole fanipalautetta. Pähkinäsekoitus. Iso ranskalaisannos. Lasketaan. Sori, pilkku, Edmonton Oilers. Entäs täällä? Vasilevski pelipaita, lapset. Siis nyt menee kyllä niin hyvin, niin ei tässä ole oikein niinku mitään miettimistäkään enää. Peli toimii, niin jatketaan simulointia. Tällä hetkellä villikorttipaikassa kiinni. Miten huonosti tämä nyt voisi mukaan mennäkään tässä enää? Tässä on 18 matsia runkosarjaa jäljellä. Joten otetaan tosta... Simuloidaan tähän näin 9 matsia takana. Otetaan tilannepäivitys siinä vaiheessa sitten. Toiseen peräkkäiseen. No niin, Alsnerk tulee takaisin. Joukkue vaan vahvistuu tässä näin. Ja tästä lähtee taas. Nyt on joukkue täydessä kuosissa. Ja siitä rankkarivoitto. Ja 2 pistettä New Joysista. Kausikortti, markkinat. Tuolla hetkellä ihan ok meiningit. Noin, ja jatketaan taas simulointia. Markkinointibudjetti kannattaa säilyttää samana, ei tossa sen ihmeellisempiä. Noniin. Toronto, hallitseva mestari vastassa. Ja siitä otetaan kanssa päänahka. Aika hyvin on alkanut mennä tässä, että jopa sanois. Nyt kyllä varmaan tulee nuolastua vähän ennen kuin tipahtaa, mutta kattoo, nyt on aika vahva loppukausi meneillään tässä. Slepysev takas AHL, vaikka se nyt ei mihinkään tuu enää kehittymään. Tää on ihan peruslyhyt loukkaantuminen, sanoisin. Homma jatkuu Minnostaa vastaan. Siitä kuitenkin häviö. Aha, Puljujärvi. Se on pitkä loukkaantuminen. Se on paha. Nyt tulee Namestnikuville kyllä aika isot saappaat täytettäväksi. Se on runkosarja loppuun asti. Eikö se sota yhtä miestä kaipaa? No kyllä kaipaa. 6-0 Vancouverilta turpaa. Nyt alkaa. Pikkuhiljaa tulee areenallakin ongelmia. Sieltä on 2 palkkia, 2, nyt on jo 3. Fanin luokitus putoaa. Pistin sut äsken tonne noin, niin mennään nyt VHL:ään sitten. No, kuitenkin Canadiensista ja Chicagosta ja Winnipegistä voittoja ja Dvorak takas tiimiin. Se on kuitenkin 78 kokonaisuus jätkä, sillä on varmaan kyllä pieniä boosteja, kuten onkin. AHL Top 6 korkea jätkä, mutta kun se on ihan hyvä kokonaisuus, niin kyllä kannattaa peluttaa, vaikka se on nuori. No niin, siitä tulee Bostonille sitten tappio. Kyytäs oli kuitenkin 3 tappiota, mutta kuitenkin 6 voittoa. Että se on ihan hyvä linja lähtiessä näihin viimeisiin matseihin tässä. 9 matsia jäljellä ja yhä villikorttipaikassa kiinni. 94-928, no niin, ei oo täysjoukkue, siellä on Namestnikov aivan. Hinnoissa oli kaikki hyvin. Joukkue rullaa. Kuule, vedetään nyt tää runkosarja loppuun tästä ja otetaan sitten semmonen kokonaispäivitys. Kyllä mä uskon tähän joukkueeseen aika vahvasti. Elikkä Puljujärvi on tohon asti sivussa. Ai. Hei, muuten. Joukkueen tavoitteissa. Pitäisikö lähteä niin kunnianhimoiselle reitille tässä? Kun joukkueen tavoitteessa kerta oli, että divisioonan ykkössija 10.4. aikaa. Divisioonan kärki ei ole lähtökohtaisesti nyt niin, no on se kyllä 5 pisteen päässä tässä vaiheessa. Se on kyllä aika mahdotonta. Ei siihen tavoitteeseen kyllä nyt taida päästä, mutta ei tarviikaan. Ei ole mikään nyt tämmönen hullu menestyksen himo ihan vaan runkosarjan osaltakaan nyt enää käynnissä, niin vedetään vaikka tuohon viimeiseen matsiin. Ja katsotaan, miten käy. Alkaako hyvin? Ei. Ei suinkaan. Columbus, paljon heikommat statsit. Voitto siitä, kyllä vain. Ja Chicago on kyllä ihan täysi jyrä. Siis, no siellä on voitto jo aikaisemmin tuolta kuulta, mutta nyt tuli vaan 3 pistettä. Nyt 3 pelistä niitä vastaan. Nyt pitäisi kyllä Columbus taas voittaa, ja niin voitetaankin, hyvä. Viimeisiin peleihin tästä näin Vancouveri. 4-1 voitto. Toi on ihan hyvä. No niin, nyt ottakaa nyt Nashville voitto. No niin, 2 peliä jäljellä.
Ja katsotaan nyt, että miten on hommat mennyt. Onko täällä karattu? Kyllä täällä on, ei ole totta. 3 pistettä. Jos Anaheim ei voittaisi noita viimeisiä pelejä. Okei, eli pudotuspelipaikka on varmistettu. Jälkäris lumppasi aika huolella tässä divisioonassa, mutta 5/6 divisioonan joukkueesta pääsi niinku pudotuspeleihin. Se on aika hyvin, että ne jopa sanois. Mutta se on 2 peliä jäljellä. Koitetaan nyt hoitaa nämä molemmat ihan tilanteesta riippumatta. Ja katsotaan miten Arizona vastaan käy. Otetaan tästä simulointi. Ja maalit ja pum pum pum. Ei, otetaan tästä eka erä kerralla. Se on 2-1. Sitten toinen erä. Se on jo 3-1. Otetaan viimeinen erä tästä. Ja se on 4-2 voitto. Se oli nopea siitä, niin Hopkins Samsonov oli maalissa. Samsonov otti siitä voiton kotiin. Tosin sekä Anaheimilla että Losilla on 3 matsia jäljellä ja mulla on vaan 1. Eli aika epätodennäköistä on. Vikaan peliin St. Louisia vastaan. Omistajan tyytyväisyys mahtavana. Niin olikin jo. Nyt kun mennään täältä pois, niin täällä on liikaa pisteitä vastustajilla. 98, 95. Kyllä Anaheim on liian kova. Eipä tästä tuu mitään. Mutta runkosarjan viimeinen matsi, niin mites täällä käy? Fabri McDavid aloituksessa. Ekan erän jälkeen 1-0 St. Louis. Sitten 8-kertainen nopeutus. Nyt mä näen sen kellon tuolla kulmassa. Se on tuo 8x tuolla. Koittakaa nyt painaa tää runkosarjan viimeinen matsi. 1-0 tappioasema ja siitä ei oo totta. Ette oo tosissanne. Aikamoisella alavireisellä nuotilla 2-0 tyhjiin. Sitten katsotaan, että kuka tulee playoffeissa vastaan. Jännitys tiivistyy. Kuka se on? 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 Kuka? Ei oo totta! Epäonnistui. Ei siinä. Mennäis pitää joukkue palaveri. Ei nyt vielä lähetä pudotuspeleihin. Pukukomikemia 8-3, se on ihan ok. Tää on tätä perusjargonia täällä. No ihan kivasti ne osaa asenteet joillakin. Mut sit otetaan runkosarjan yhteenveto. Puljärvi on vielä loukkaantuneena. Elikkä ei saada parasta mahdollista joukkuetta ihan näille ekoille matseille. Varmaan saadaan Puljärvi takas jo tähän toiseen peliin. No joo, se on ihan hyvä. Tai sit viimeistään tähän näin. Fanien tyytyväisyys laskee. Talent astus tommonen budjetti ja katsotaan, että pääseekö sillä yhäkään vieläkään mihinkään. Jos ei pääse, niin sit ei pääse. Oho. Budjettiahan riittää. Johonkin. Korjausita 211, 207, 279. Käytetään niin paljon budjettia kuin vaan löytyy. Yläkatsomat joukkueen myymällä ei ole väliä. Mieluummin vessat. Noin. Korjattiin, kuitenkin päästiin korjaamaan ne vessat siihen loppuun. Ja tästä näin sitten tuonne budjetteihin ja pistetään ne loput siihen mainostukseen, kun ei tuohon kuitenkaan saada enää mitään. Ja otetaan tuolta toi 03. pois ja pistetään se tonne. Näin. Sitten tietysti yksi juttu, mitä pitää laittaa kuosiin, on myös nämä pudotuspelilippujen hinnat. Vesipullo rinkelit. Elikkäs runkosarjan yhteistilastot. 4-5-3-2-5. Se on aika hyvin. Se on paremmin kuin viime kaudella mun muistaakseni. Anaheimilla yllättäviä eroja. 4-6-2-7-9. McDavid lopulta 69.81 pelissä. Ei läheskään niin hyvin kuin viime kaudella. Nugent Hopkins, Draisaitl lopulta. Nämä jätket kuitenkin pääsi johonkin. Kyllä huomaa, mitä toi kurinalaisuus vaikuttaa. Sam Bennett, aikaloinen takapakki, 39 pistettä vaan. Lusit, samanlainen juttu, mutta ei nyt voinut mitään. Petaan ihan hyvä kausi. Puljärvi oli loukkaantunut vähän. Puljotti kovia pisteitä pakin tontilta. Nää on ihan hyväksyttäviä pisteitä. Bärtsi loppukaudesta kakkosketjuun, mutta ei näköjään suoriutunut, mutta pakko oli mun mielestä suoriutua kyllä loppujen lopuksi. Kooni ei paljon pelannut, eikä nää mestini kovikaan.
Mittees meiti maalivahdit? Lopulta Vasilevski 62 peli, Samsonov 28, 9, 12, 2, 3, 6, 2, 1, 2. Kyllä huomasi, että Vasilevski oli kyllä ihan hullu tässä näin. Ja prosentitkin putosi Samsonovilla sitten lopulta. Ja onhan tuossa selkeätä eroa. AHL:ssä 28-83, 14-8. Kyllä huomaa tämän maalivahdenkin merkityseron. 9-3-7, 9-3-1, 1,68. Toi on kyllä ihan älytöntä. Ja AHL:ssä, täällä ei ole vielä kausi ohitte. Se pitää kyllä muistaa. Katsotaan sitten koko liiga. Sidney Crosby voitti ylivoimaisesti pistepörssin. Tavares, Ben Hall, Kessel, Stamkos, Ovechkin. No siellä on Matthews, Marner, Barkov. McDavid pääsi tohon noin. Ei nyt mikään paras mahdollinen suoritus. Aika säälittävää, jos niin jäähypörssi voitetaan 80 minuutilla, sanon minä. Ei ole realistista. Seigin maalipörssi, 36 maalia. Barbashev, aika kova tulokaskausi. Eikä vetokaan nyt ole mistään komeammasta päästä, niin... Jaa. Pelkkii Pittsburghin jätkiä tuolla. Voittikohan ne runkosarja? Varmaan voitti. Taas Carson voittaa pakkien pistepörssin. Eiku Ekman Larsson. Riley, ylivoimaisia. Maaleissa Shane Ghost vetää 22 maalia. Maalivahdeissa Mason 10-0 peli, Demko 8. Demko hyvä tulokaskausi, 9-2-2. Paras ykkösmaalivahti Chicago Crawford, 9-3-4. Vasilevskikin löytyy tuot jostain. Eniten pelejä Quickillä. Ja tulokkaissa lopulta Goldobin ylivoimainen voittaa Calderin siis ihan helposti. Barbashev tosin aika soolomaiset tehot, etten jopa sanois. Oliks täällä taas joku Tampan tulokas maalivahtisaleen? Joo, Whitney. 36 peliä. Kokonaisuus aika huikea. Lopulta päädyttiin divisioonassa neljänneksi. Ei kyllä kauhean hyvin mennyt. Lopulta Calgary, Vancouver. Divisioonansa ulkona. Pisteet meni miten meni. Kyllä on tuonut tosi selkeä ero lopulta Arizona ja Edmontonin välillä, mutta nämä kaikki kolme jengiä tuli lopulta ohi sieltä sitten. Ei olisi tullut, kato, San Joseen ohi oltaisiin päästy ja kohdattu joku muu joukkue sitten, jos olisi se viimeisen pelin voittanut. Joo, Chicago jyräs läntisen konferenssin kyllä ihan täysin, oltiin kuudensia täällä. Winnipeg jäi sinne jumbox siellä. Idässä Pittsburgh aika helposti, mutta Toronto sitten myös, Carolina. Ja Columbus siellä viimeisenä selvästi. Pittsburgh voitti runkosarjan. Ja Columbus jäi viimeiseksi. Detroit teki noin vähän maaleja. Kyllä mekin tehtiin aika vähän. Chicago päästi noin vähän maaleja. Liigan paras huonoin YV selkeästi Detroitilla, paras Chicagolla aika helposti. Huonoin AV Islandersilla. Paras Floridalla ylivoimaisesti. No, meillä neljänneksi paras alivoima kuitenkin. Aika heikko YV. Kotona meni pikkasen paremmin kuin vieressä. Ja siinä se pudotuspelikaavio tulee siis näyttää tällaiselta 2019 playoffeja varten. Seuraavassa videossa jatketaan siis näistä. Katsoit, että kuinka pitkälle pääsee tällä kertaa. Mutta kuitenkin tältä erää näkemiin tältä erää ja loppas varmaan tästä tältä erää, mutta on mun kuitenkin jotain asiaa. Elikäs... Koitan tehdä vähän erilaisia videoita nyt tässä joululomalla koskien noita nuorten MM-kisoja. Tai sitten mahdollisesti niitä sitten sen jälkeenkin vähän samantyyppisiä. Kattoo
mihin motivaatio riittää. Mutta nyt tässä joululumia aikana niin taitaa tätä franchise-modia tulla vähän harvemmin, ja enpä tiedä sitten jatkostakaan, että pystyykö sitä 6 päivän tahtia pitää yllä. Mutta kyllä jonkunlaista tahtia pidän yllä. Ei ole mitään sen muita, niinku NRistä, semmosia erikoisvideoita oikein tiedossa tässä. Muuta kuin se nuorten MM-kisojen alustusvideo, kyllä sen tiedätte. Ja sitten niin, mulla on noita draftilappuja. Kun mä oon sitä draftia pelannut, vaikka mä en huttia nyt enää kuitenkaan pelaa, niin sieltä niitä voi käyttää niihin paketteihin, niihin halpoihin 10 kortin paketteihin, niin voisi niitä avata vähän. Tehdä semmoisen tosi laiskan back openingin. Katsoa mitä tulee tapahtuu, mutta muuten tää oli kyllä tässä tältä erää. Niin, ja sitten tietysti se, että jos tuun hankkii ton uuden puhelimen tuossa joululoman aikana, niin sillä tulee sitten mahdollisuus alkaa striimaamaan. Mikä kyllä mua itse asiassa kiinnostaa ihan semi paljon sen takia, kun siitä jäisi sitten se editointi pois. Joten semmoista askarusta pään sisällä. Joten siitä.